Aleksander Kokko, hyökkää. 10 on muuttunut Suomeen Pietarista, pelannut Porissa seitsemän vuotta. Sen jälkeen vuoden Hämeenlinnassa, sen jälkeen neljä Espossa, vuoden Vaasassa ja sen jälkeen tuli Rovaniemiä, Tämä on mun toinen vuosi. Aiden kanssa myöskin ollaan katsottiin tuota, neljä MM-kisoja. Siitä, siitä, se lähtee, että periaatteessa rakastuin Brasilian pelitapaa silloin. Ja Toi, että just sitä kiva futista ja sen jälkeen oikeastaan on viettänyt aina pallon kanssa. en mä tiedä, siis aina, aina, mä olin pallon kanssa. se on hauska, että itsekään en edes muista, mutta kaikki kaverit sanoi, että mulla oli aina pallo mukana. Itse en edes muista sellaista, mutta no, kai mä en usko sit siihen. Että kyllä mä en tykkäsi futiksesta ja olin koko ajan pallon kanssa jossakin. Mä to, tosi kiva, että meillä on mukava tuossa Robstalla, missä kaikki pelaajat asuu. Että meillä on aika, aika kivat, kiva joukkuehenke, että käydä kahvilla, Alla kerrasta yläkerrasta ja pelata pleikkaa. Et se on tosi, tosi helppo elämä. Et täällä viihtyy kyllä tosi hyvin. Tota, Black Ops 2 täällä, tänä vuonna. Että... Joukkoa kovin pelaa, no Saksman Ville, on tullut uutena pelaajana. mutta kyllä me ollaan aika hyvin. Niin, että Joukkoa me yleensä, niin muut vasta tuolla internetissä. Niin että, kyllä me aika harvoin hävitä. Tota, kova sarja oli ykkönen. Meillä oli aika hyvä joukkoakin. Et, siinä, että henkilökohtaisesti onnistui hyvin ja ei palasi erittäin hyvin. Se on joukkue oikeastaan. Että meillä jo, ei ole hirveästi isoja nimejä. Nyt on tietysti tullut tänä vuonna Okkosti ja Samat Sama kuin viime vuonna. Lähdetään siitä, että voidaan Tavoitteet voi asettaa sitten uudestaan, mutta nyt kun kaikki lähtee samoissa pisteissä, niin lähdetään voittamaan joka matkassa ja sillä menestystä niin kauan kuin se on mahdollista. Kyllä mä lupaan maaleja ja kuperkeikkoja. Mä inohdin aina kuperkeikkoja. Ja tota, ja nyt mä olin Puolassa testissä, niin mä tehtiin siellä Totta 10 päivää kuperkeikkoja, niin mä oon oppinut sen 25 nyt 25-vuotiaana. Se nyt on kiva. Jokaisessa pelissä pitää tehdä maaleja, että katsotaan sitten millaisen se onnistuu, että siitä mä lähden.